terve YouTube! Tän videon aiheena Routopia ja... missä se on? Nähdään pian, mä taisin poistaa sen. Nähdään ihan pian. No niin, terve YouTube! Ja nyt mä lataan sitten sen Routopian. Ja tässä videossa me tehdään jotain. Tradetetaan, farmataan ja kaikkea kertaan kamaa. Mun nimeksi tulee Nalle Boe 095. Aha. 95. Eli. Ja muuten lähettäkää ihmeessä kommenttia, mitä te haluatte, mistä te haluatte. Koska mulle ei tuu, koska me ei tiedä mistä te haluaisitte. Otetaan mä. Miksi mun kamaa? Palataan aivan pian, mä kerään vähäsen kamaa. Morjens.